No jos jatkettaisiin näitä käynnistyksiä, tällä kertaa vaikka tämä laapotti. Sen verran kurkkasin, että öljytikkunat on öljypinta ehkä vähän noussut, vaikka bensahana on ollut kiinni. Akku on täällä tietenkin ollut koko talven paikallaan lataamatta. Koska oli viimeksi syksyllä käynyt. Mitä mahtaa herää, sen verran kurkkasin toi noin. Volttimittari näytti, että siellä olisi kyllä akus jännitettä. Oho. Heti. Yllättävää.